No moro! Tää olisi tämmönen jatkovideo. Eli asennetaan hätäseispainike tähän meidän suunnanvaihtokytkentään, joka sitten oli tehty jo. Eli tossa se oli testattu tuolla, lämpäreleet, kaikki muut systeemit tossa. Niin pistetään sitten tähän vielä hätäseispainike. No hätäseispainikkeita on olemassa muutamia erilaisia. Ja tässä on niistä yksi. Eli tää on tämmönen, että tuolla on kaksi tommosta kosketinta. Tuolla näin. Ja toinen niistä on täälläkin normaali open. Eli nyt tässä niinku auki. Ja normaali close tossa. Eli nyt kiinni. Olisi niinku näin. Ja sit tässä on tämä homma, mikä painuu alas tässä näin. Niin tämä painaa tässä sitten kertaheitolla molemmat tässä sitten kiinni näin tuolla. Näin. Ja sitten näitä kahta pitää käyttää sitten siinä, että se katkaisi sitten sen meidän päävirtapiirin. Ja silloin myöskin toi moottori pysähtyy. Sekä sitten tuossa pystyy käyttämään toista siinä, että pystyy sitten laittamaan päälle vaikka joku häiriövalon. No, nyt tämä tässä nyt toimii näin, että pistän ton nyt tohon näin paikalle, olisi tossa. Ja jos tästä joku painaisi näin tonne, näin se vähän naksahtaa, jää niinku pohjaan tossa näin tämä homma. Sitten tämä malli tässä, ehkä nykyaikana näin, niin pitää kääntää tosta myötäpäivään näin, niin sit tosta niinku se tulee ulospäin hieman tossa, ja nyt se taas niinku ei ole painettuna. Noin. Nyt tästä menee näin tuolla. Ja sitten tämä tässä tosiaan vielä näin, tästä kun painaa näin, niin tämä ei ole tässä näin mikä on, niin se painaa sitten tossa nämä molemmat kiinni samaan aikaan tonne. Olis näin. No ehkä tästä vielä näin, että jotkut ehkä muut mallit mitä sitten siellä on, niissä voi olla tässä joku avain keskellä tuolla. Niissä voi olla tossa pieni valo. Nyt se olisi tässä painettu näin, niin tuohon syttyy valo. Ja sitten siinä, että voi olla vielä semmosia, että se on pelkkä niin kuin painike, mikä palaa saman tien sitten sieltä niin kuin sitten ylös. Olisi näin. Mutta tää on tämmönen, että tosta painaa, tosta kääntää näin, tulee tuolta. Olisi näin. Ja ehkäpä siellä koulumaailmassa, niin tai onkin, niin joku sähkölaboratoriotila, niin kuin semmonen mesta, missä asennetaan jotakin harjoitustöinä. Niin kyllä sielläkin on kaikissa varmaan hätäseissi olemassa siellä, että jos joku päätyy siellä sit sähkövirtapiiriin, joku ihminen siis näin, saa sähköiskun näin, sitten siellä pitää painaa hätäseissiä, niin kaikki mahdollisesti sitten siellä sähkölaitteet menee pois päältä, valot jää päälle yleensä tai jääkin näin, niin sitten siellä pystyy sitten auttaa sitä uhria. Ja monesti niissä on vielä semmonen juttu, että kun painaa näin, niin se katkaisee siellä sen sähkön. Ja joku kontaktori sitten siellä katkaisee sen luokan tai mestan sähköt. Ja sitten tämä tässä, tämä niinku aktivointi, niin se ei laita päälle niitä sähköjä siellä, vaan pitää olla joku avain jossakin, että väännää sitten tuolla ja vaikkapa opettajan avain ja sitten sillä vasta saa sähkö päälle, jos joku on painanut tosta sen näin. No niin, mutta mennään asiaan. No mulla on nyt tässä tämä piirikaavio. Ja tämähän tehtiin johtokerrallaan niissä aikaisemmissa videoissa, tai se videosarja kun oli semmonen tuossa aiemmin julkaistuna, niin ajatellaanpa näin, että mikä kohta pitäisi sitten katkaista sähköt, jotta sitten koko virtapiiri menee jännitteettömäksi. Niin sehän on periaatteessa tossa tämä näin, tuolta se ohjaussulake, se yksittäinen siellä, niin sieltä tulee sähkö tänne meidän koko virtapiiriin, näin täällä, ohjausvirtapiiri tässä mitä meillä oli, niin jos se tossa katkeaa, niin silloin katkeaa sähkö myös joka paikasta niin kuin täältä on näin. Et silloin se katkaisee täällä, jos joku kontaktori oli vetäneenä, tämä näin, K1, K2, tuolla näin, niin silloin tässä, että jos tosta kohtaa katkeisi sähkö, niin silloin tänne ei mene enää mitään. Ja jos se sähkö palaa sinne, niin silloin ne ei lähde itsestään käyntiin, vaan pitää painaa sitä nappulaa taas käyntiin. Olisi näin. Niin mä ajattelin näin, että
että me voitaisiin laittaa se hätäseispainike periaatteessa tohon väliin. Tohon missä lukee toi riviliittimen numerojuttu. Niin tässä kohtaa vähän muokkaillaan näin. Ja pistään siihen väliin se sit toi painike tossa. Että jos sitä painaa sitten siinä, niin sitten sähköt tässä katkeaa ja sitten siinä syttyy semmonen valo, minkä nimi on, että hätäseis painittu. Näin, se olisi niinku tossa, että mulla on tuolla oli se vasemmalle, oikealle ja häiriö. Tämä oli se, että lämpörälle tossa sitten oli reagoinut siihen ylivirtaan ja katkaissut sitten siinä sen moottorin pyörimisen. Ja siinä mä tässä olen jo asentanut tähän, tossa porasin reijän tähän muoviin. Näin. Ja laitoin siihen ton merkkilampun, on näin hätäseis painettu. Eli silloin kun sitä joku painaa sit hätäseisistä, näin, niin sitten toi moottorista siinä pysähtyy sekä tämä syttyy niin kauan kunnes se hätäseissi on pohjassa. Ja sitten siinä, että kunnes se sitten tossa joku sitten siinä sen niinku, onko se tämä sitten poistuu tosta toi valo ja sit olisi taas niinku painettavissa päälle toi moottori. No niin, sit pitää ottaa tosta toi tämä tästä niinku irti, näin. Ja kattoo täällä, kattoo tänne näin. Ja nähdään, että sinne on tullut lisää riviliittimiä. Noin. Ja homma toimii tässä näin, että siihen riviliittimen kasiin mikä oli, niin siihen tuli se meidän ohjaussähkö. Se oli tossa toi johto, tämä näin, toi johto. Ja siitä tuli se meidän pysyvä sähkö, mikä sitten jaettiin tonne ohjausvirtapiiriin. Ja jos se menisi poikki, niin silloin sitten se taas katkaisee sen ohjausvirtapiirin ja moottori pysähtyy. Ja sitten tässä on näin, että mä oon tossa lisännyt sitten tänne 3 kappaletta riviliittimiä. Tossa kohtaa toi ja toi. Ja nyt tässä mulla on, tossa nähdään, niin mä olen tossa nyt sitten jakanut tästä sen sähkön periaatteessa tohon, tähän toiseen näin. Pitää katsoa sitä vielä sitä, että miksi tehtiin näin. Se liittyy siihen merkkivalon kytkemiseen. Ja sitten nämä tyhjät tässä on sitä varten, että me tuodaan tässä on 1, 2, 3 kappaleet näitä, että me tuodaan periaatteessa sitten tohon se hätäseissin painikkeen kaapeli, joka tulee olemaan mitä? Tulee olemaan semmoista kaapelia kuin 3 kertaa 1,5 N. Eli periaatteessa sinne tuodaan pysyvä sähkö ja sieltä lähtee sitten 2 takaisinpäin. Eli toinen on se, kun se on painettu, niin se katkaisee sitten sen sähkön sitten näistä virtapiiristä. Ja toinen on se, mikä sitten laittaa päälle sen lampun, sen merkkivalon. Noin, sitten tästä tarvitsee alkaa tekemään heti pikkumuutoksia. Ei se mitään. Tuossa jännitteet on pois päältä ja ne on tuossa tarkistettu jännitteen koostimella, että ne oikeasti on pois päältä. Niin mä tein nyt tässä tämmösen homman, että mun tarvitsee siirtää tämä pysyvä sähkö tässä tuosta liittimestä 8. Niin mä otan käyttöön tästä tämän ensimmäisen vapaan riviliittimen täältä. Ja siinä on semmonen syynä, että mun tarvitsee tuossa käyttää sitten jonkinnäköistä sitten semmoista hommaa, että sen pitää kiertää tämä ohjaussähkö sitten sen hätäseispainikkeen normally closed liittimen kautta. Se on niinku näin. Eli periaatteessa näin, että mä lähden tästä näin. Se pysyvä sähkö on nyt tossa, tässä riviliittimessä, ei enää tossa. Se tulee kyllä kohta siihen, mutta tosta se menee näin, sitten tohon liittimeen näin, niin siitä lähtee sinne hätäseissin normaali closedille ja palaa sitten tohon liitteen, mikä on tässä. Eli tosta tähän. Ja sen takia se menee näin, että sitten tässä, niin nämä 2 tässä on periaatteessa yhdessä toisiinsa.
Ja sitten se pääsee menemään siihen alkuperäiseen paikkaan tosta tätä johtoa pitkin sinne virtapiiriin. No sitten tähän jää toi keskimmäinen riviliiti, mikä on tossa näin. Niin siihen tulee sitten sieltä painikkeelta niin se normaali open, niin kuin sieltä takaisinpäin tuleva johto. Eli siihenkin pitää järjestää se pysyvä sähkö. Sen koskettimeen siihen toiselle puolelle. No, jos meillä tästä lähtee pysyvä sähkö sinne hätäiseispainikkeelle, niin siellä itse painikkeen päässä tehdään pikkujomppi. Eli ne molemmat koskettimet siellä saa sen pysyvän sähkön, niin toinen on jatkuvasti ja toinen ei. Sitten kun painaa, se homma muuttuu niin kuin toisinpäin. Eli sitten tohon tulee silloin sähkö ja silloin tästä lähtee sähkö pois tosta liittymästä. Eli valo syttyy ja sitten tosta virtapiiri menee poikki. Ja se pikku jomppilanka, se on niinku tossa. Eli mä tuon sitten sen pysyvän sähkön tohon liittimeen. Tänne näin. Sinne menee 2 johtoa tonne. Niin se jakaa sitten tänne sen meidän pysyvän sähkön. Ja sitten tossa mä valitsen vaikka näin, että nyt sitten se mikä sen virtapiirin sitten katkaisee, eli mikä tulee tohon liittimeen tänne, se on musta. Sitten tohon on tossa harmaa, niin tämä laittaa sitten sen lampun päälle, kun tämä katkaisi virtapiirin. Tää on muuten vähän tämmönen, että tää on pikkusen ahdas ehkä tämä rasia, jos tosta tulee kaapeli mulla tosta. Kaapeli menisi tosta, noin tästä vierestä tonne. Tuolla mulla hokkatiivisesti näkyy ton takana, tuolla ton johdon takana, tuolla. Näin niin tosta ja katsotaan. Eihän tämä mikään oikeasti vielä ole edes ahdas tai näin, mutta tässä kohtaa näin voi ehkä tuntua siltä. Noin, tossa kaapeli on kuorittu. Sitten tuotu tuohon laatikkoon sisälle ja siinä on pelivara tossa. Riittää tonne riviliittimiin. Ja sitten tossa pitää kiristää sitten toi holkkitiiviste. Tässä tämmöiset näppärät pikkuknipeksit. Nämä on hyvät tämmöiseen pieneen hommaan. Tosta ensiksi kädellä hieman ja sitten tuolta noin kireelle. Ja tämähän toimii myös sitten vedonpoistajana tämä homma. Näin. Se pysyy tossa. Ja sitten. Ja mä teen varmaan kyllä näin, että mä vien ne kaapelit, johtimet tosta samaa nippua pitkin tuolta ylös. Sitten tonne riviliittiin, mitkä on täällä. Ja pitää hetken päästä ottaa sitten auki tästä nämä mun nipparit. Missä oli se hieno johtonippu tehtiin tossa. Pitää ottaa ne kohta sähköstä auki. Noin. Ja sehän oli näin. Että mä tuon tässä siis ruskeata pitkin sen pysyvän sähkön. Sitten mustaa se palaa. Ja tämä harmaa on tossa toi valonjohto. Joten mä katson tosta, että mä nyt en halua jättää tähän semmoista niinku pelivaraa minnekään semmoista lenkkejä. Tosta suoraan näin ja katson, että mä jostakin ehkäpä tosta kohtaa sen katkaisen. Nämä ehkä tosta. Noin. Ja sitten mä tosta kuorin. Ehkä jostakin tosta. Ja jos näitä olisi paljon näitä johtoja, niin vois käyttää semmoista erilaista kahvallista kuorintapihtiä. Joskus mä näitäkin näytin, että jos pitää kuoria jatkuvasti jotakin näin, niin tämmönen siihen tosta laittaa ja kuori tossa sitten peräkanaa niitä johtoja. No enpä tämmöistä jaksanut käyttää tässä, mut sit vähän kytketään. Ehkäpä se, niinku tässäkin se homma niinku tulee esille, että tämä sähköala monesti on sitä, että pitää niinku saada päässä tehtyä se kuva, että mitä me niinku tehdään, minne sähkö menee, mistä tulee takaisin. Niin se voi olla siinä alussa aika hankalaa. No joo, tossa, eli pysyvä sähkö, tonne. Se olisi mun tuolla. Näin. Tosta rivilitin kiinni näin. Sitten oli se, että siihen seuraavaan tuli se mun, tohon tulee se mun valo.
Noin. Ja viimeinen oli se juttu, että sit kun tuohon tulee se sähkö sen painikkeen kautta, niin sitten tästä se saa sen pysyvän sähkön sitten tonne virtapiiriudelle. Noin. Ja nyt mun tarvitsee ottaa pois tästä nämä lippusiteet, koska jossain kohtaa tässä mun tarvii laittaa nämä tohon takaisin. Näin tehdä se uusi nippu. Nämä tulee menemään sitten hetken päästä myöskin tässä toi uusi johto, mikä tässä on. Mutta enpä laita vielä, koska mulla tulee tosta sitten sen lampun johdot tulee sillä samalla MK-EM:llä eli M-kemmillä tulee näin tästä alaspäin näin. Ja ne tulee menemään sitten myöskin tämä johtospiraali sisällä. Tää näin, pitää toi auki. Uudenhot sisällä ja sitten tosta takas toi spiraali. Noin, mä laitoin tosta tämän kannen tähän nyt tilapäisesti kiinni, että saadaan tästä tehtyä tämä hätäseispainikkeen tämä toinen puolen kaapeli tästä näin, niin mä ajattelin, että pistäis tosta sen näin tuolta, laittais sen tosta menemään näin. Joku tämmönen, ehkä tohon laittais nipparin, ehkä toisen, sitten tästä kääntäis sen tosta tänne. Joku tämmönen olis näin. Joten otan tästä nyt sitten Fluke-sivuleikkurit. En oo tämmösiä ennen nähnyt. Okei. Niin joku tommonen. Näin. Tosta pitää kuoria. Niin jostakin tästä ehkä poikki. Pelivaraa jonkun verran tohon noin. Ehkä mulla on tapana jättää paljonkin pelivaraa joskus, mutta ehkä se parempi niin päin. Sitten tosta vähän katsotaan näin. Ja kuorimme. Mistä kuorimme? Jostakin tosta ehkä. Jos tää menisi tästä näin. Tosta tuolla tavalla mä kuorin tästä. Ja putkijokari tohon väliin. Noin. Ja tosta lähtee toi putkilo pois ja sitten tämä tavara tonne. Ja sitten tuolta, ehkä mä taitan näitä vähän tonne tänne päin. Ja tosta ja otanpa sen sitten täältä näin. Noin tuolta. Ja sitten tosta mä kiristän taas näillä. Tosta. Ja kerran vielä. Noin. Se olisi siinä. Ja sitten aletaan katsomaan tämän kytkentä. Noin. Elikkä se mun jomppilanka, mikä oli, niin se on tossa valmiina täällä. Noin. Ja nyt mun tarvitsisi tehdä se, että tosta toi ruskea johto laittaa sitten tonne normaali closed liittimeen 1, eli tonne. Tää ruu pitäisi olla valmis kiinni jo. Tämä tossa pitää ottaa ehkä vielä auki. Sitten mä tästä sen käännän täältä takaa, tuolta ja sieltä ympäri. Joku tommonen. Niin tää voi olla ehkä niinku, jos tossa hötkyilee ja ihmettelee miten tää menee, niin voi olla ehkä semmonen hankala laittaa, mutta ehkäpä tässä käyttää hyväkseen kärkipihtejä, laittaapa sen sitten niillä tonne tai noin, okei. Se meni sinne. Ei saa tästä painaa mitenkään älyttömästi, koska ettei toi eriste tästä niinku hajoa sitten näillä, kun näilläkin saa sen poikki. Tai ei poikki saa, tällä ei saa poikki tolla kohdalla, mutta se, että tekee siihen eristeeseen vauriota. Ja sitten mä tosta sen laitan tonne jonnekin taakse. Noniin, se meni niinku sinne. Okei. Ja sit se oli näin. Elikkä tosta kun se hätäseissi sitten painetaan, niin sitten tämä tässä laittaa sen virtapiirin poikki. Ja se oli mun näin, että tämä oli sen toi johto. Ja tämä on se, mikä me lampulle.
Et sit kun se menee pohjaan näin, tää jää pohjaan, tähän tulee sähkö. Tähän tulee sähkö ja laittaa päälle sitten sen lampun. Ja jos mä tästä nyt lähden, niin mä laitan vaikka ton tonne. Pistäkö mä sen tästä välistä ja sitten mä teen tommosen pikku kiemuran tähän. Periaatteessa ei tarvitse tosta lainkaan sitä poikkasta. Ihan muuten vaan tehdään näin, koska jos tulisi joku muutos tähän just tähän hätäseissiin, niin siellä on sitten johtoa valmiina. Voidaan pistää se tonne. Noin. Tosta. Sitten ruuvari vähän jostakin ja tämä. Se menisi niinku sinne. Se olisi tossa. Ehkä pikkusen kiristän tosta ja jäikö se noin. Ja sitten seuraavaksi toi tähän. Ja teenpä nyt sit samanlai. että mä tästä sen kuorin tosta noin, ehkä vähän lisää. Ja sit mä laitan tästä välistä tuolta ja tästä kiapsalosen tonne ympäri tonne liittimeen. Noin. Ja sitten tostakin. Ja vielä kerran tosta tommonen tsekkaus. Noin, se on siellä. Ja toi tonne olis näin. Kansi päällä. Noin. Ja tämäkin menee tähän muuten vaan sit yksinpäin. Et se ei anna sitä laittaa toisinpäin. Niin sitten pitää katsoa se sitten, että se pohja sinne on alun perinkin mennyt oikein päin. Noin, sitten tästä toinen puoli. Miksi en ottanut aakkukonetta, en jaksa tämän 2 ruuvin takia. Noin. Ja sitten tästä. Noin. Näin. Ja hyvin tulee siellä ulos. Ehkä mä haluan laittaa tähän ton nippusiteen tossa, että joku semmonen teollisuuskohde, niin ei siellä välttämättä ole niitä TC-kiinnikkeitä sitten siellä käytössä, koska se mesta yleensä ei ole mitään puuta, niin kuin tämä täällä, niin siellä on joku kaapelihylly tai muuta, niin semmoisen kiinni sitten tos laittaisi sitten sen ja pistää tosta näin se, noin, se olisi tossa ja nippari tohon ja poikki, näin. Periaatteessa tässä kohtaa me vois tehdä tämmönen pikku testi, että ollaanko me toi kytketty nyt oikein ennen kuin tehdään sitä meidän tämä hätäisesti painettu valon kytkentää. Niin tämmönen pikku muutos kun tässäkin on, niin tarvitsisi tehdä käyttöönottomittauksesta aina. No joo, sitten tossa, eli tässä mulla on sähkö päällä, tuolla, näin. Ja nyt mulla ei ole päällä se moottorin puoli, se on vain tämä ohjaussähkö. Niin tosta, okei, lähtee, ohjauspuoli toimii, edelleenkin, näin. Mut sitten tosta vasemmalle päin, hätäseissi pohjaan. Okei, elikkä moottori pysähtyy, tai rele ei enää vedä, niin sitten se moottori myös pysähtynyt siinä ja ei lähde käyntiin mikään tuolla. Kunnes näin ja sitten taas tosta voidaan lähteä tekemään näin. Toinen puoli toimii myös samalla tavalla. Näin. Ja sitten sähkö pois päältä. Noin. Ja vaikka ne on tossa pois, niin se on kyllä ihan hyvän tavan mukaista kuitenkin se katsoa se jännitteettömyys. Että se varmaan on se. Noin. Sitten mulla on tästä seuraavaksi on tämä sen häiriövalon
häiriövalon laittanut tossa. Ja se lamppu on ihan samanlainen kuin tossa oli ne vasemmalle ja oikealle häiriövalo. Se on tuolla. Niin toimii samalla tavalla. Siellä on X1, X2. Ja me tuodaan siihen se M-kemi. Tuolta M-kemi tuodaan sinne. Siis vaihe 0. Ja sitten niin siihen, että mistä kohtaa se lähtikään, niin voidaan katsoa tässä vielä. Ja sitten on tämmönen homma, että mä pitäisi hirttää kiinni vähäksi aikaa, että mä tästä ei tästä tuu silmille toi. Noin, tossa jännitteettömyys tossa on testattu ja katsomme uudestaan tänne. Elikkä jos hätäseissii paino, niin silloin tohon harmaaseen, tohon tulee silloin jännite, mikä oli tässä. Jotenka mä meinaan kytkeä sen näin, että se M-kemi niin tänne samaan liittimen tänne alle voisi laittaa. Mä pistän kuitenkin tonne ylös sen näin. Lähtis tuolta ja sitten sen 0. Mä otan sen täältä riviliittimestä 13 täältä ylhäältä ja mä tuon ne johdot sitten täältä reunasta tähän samaan nippuun täällä. Sitten tästä alaspäin. Alaspäin näin loppujen lopuksi tuohon spiraaliin, mikä meni siihen kanteen. Et semmonen. Sitten tässä kun meillä on se monisäkeinen johto, tämä M-kemi tässä, niin tämäkin oli näin. Kyllähän täällä voisi kuoria laittaa tuon liittimään, mutta pistään kuitenkin tähänkin ne holkit tossa. Eli kuoritaan holkki sinne ja tällä kiinni. Näin. Sitten oli se oma videonpätkänsä, en jaksa näyttää tässä sitä enempää. Noniin, elikkä tässä on nyt holkitettu nämä kaksi tässä. Ja se toinen puoli täällä on nyt sit näin, että ne on vaan nyt tässä näin vielä. Niin mä katon sen mitan tossa hetken päästä, että mä en voi tämmöstä metriä nyt laittaa tonne minnekään niinku jämmaankaan näitä. Ei se oo se idea. Ja laitanpa näin, että se musta tuli mulla tohon tähän toiseen riviliittimään täällä. Tuolla. Pistetään sen tonne. Noin. Ja sitten tästä mä tahoin laittaa sen tonne riviliittimeen 13. Joka on tuolla. Näin. Ja sitten tämmönenkin näin, että pitäisi tohon sitten kehittää tähän sitten uudet liitinnumerot tohon ja päivittää sitten se piirikaavio, jotta se pitää sitten paikkansa. Kyllä sekin on idea tossa. Et en viittinyt tässä kohtaa lähteä purkamaan tässä näitä kaikkea, kun se olisi ollut sitten olisi ollut semmonen homma, että pitää tehdä kaikki sitten alusta. No joo. Sitten seuraavaksi niin mä laitan tästä nyt sitten näin, että toi tarra juttu täällä takana. Mä pistän sieltä yhden nipparin läpi. Tuolta. Näin. Se on niinku tossa valmiina. Sitten tässä nämä kaksi uutta johtoa. Ja pistän nyt sitten ne myös siitä välistä menemään näin. Ja melkein kireelle, mutta ei ihan tohon. Ja vois tosta senkin ristää katsoa, että nämä menis tonne. Noin. Noin. Se olisi niinku sitten siinä. Ja laitat mä vielä sit yhden nipparin tänne. No eri asia on se, että onko tämä nyt ihan tarpeellinen, mutta pistin vähän kuitenkin. Toi. Ja sitten tästä toinen. Toi menee tonne. Tää on tässä. Ja muistaakseni oli myös tässäkin yksi nippari. Mä pistän vielä siihen yhden. Noin. Tommonen. Ja myös se poikki tosta näin. Noin. Ja nyt mulla on tossa tämä kansi. Tästä ollaan irti näin. Ja mun tarvitsee ottaa nyt tästä sitten pois tätä spiraalia.
täältä sitten ainakin tohon tähän asti. Pitää katsoa, että pitäisiköhän mun ottaa ne johdot. Pitäisikö mun ottaa ne johdot niin täältä vai tästä välistä. Mä tein kyllä mä otan tämän tästä kokonaan pois tästä. Me voidaan jatkaa tuota samaa nippua loppuun asti. Ja sitten tehdään siihen sitten se kytkentä. Ja nyt mä tein näin, että vaikka tässä on tää yksi nippari jo, mä pistän nyt siihen samaan kohtaan toisen. Tähän. Mä otan kyllä pois tosta aikaisemman varmaankin. Tai otan. Noin. Tää vanha tästä pois tuolta. Et tulee niinku saman näköinen nippu tossa. Ja tämä tästä poikki. Ja kuten olla, niin kyllä tästäkin tarvitsee tehdä samanlainen homma. Tuolta. Noin. Ja sitten tosta poikki tämä aikaisempi nippari. Tämä vaikka johonkin tohon. Ja kiristän se tosta. Ja tää poikki. Sitten taas mulla on nämä kaksi johtoa täällä. Niin mä katon sen mitan tosta. Joku tämmönen. Tähän näin. Sitten tosta poikki. Holkit ja kytkeminen. Se oli sitten siinä. Ja kumpi oli X1 ja X2. X1 on tossa. Elikkä sinne pistän tosta vaiheen. Toiminnalla ei ole väliä, koska vaihtojännite tossa nyt sitten toimii samalla tavalla. Et se sitten siellä kyllä ei ole väliä, että olisiko toisinpäin. Mutta pistäpä nyt sen sitten näin. Sitten tuolla olisi X2. 0. Ja tossa. Sitten vielä tosta tämmönen kiristys. Noin. Ja seuraavaksi laitamme takaisin sen spiraalin. Ja vaikkapa tästä. Tosta voidaan aloittaa toi. Ja täältä näin. Tämä homma. Tämä spiraali on se, että se pitää tämän johtonipun tässä niin hyvin yhdessä. Ja et kyllä se, että jos tarvitsee joku automaatiokaappi tai koppa ottaa auki ja siihen tulee kanteen jotakin vaan, niin se on yleensä tämmöisellä spiraalin tehty se homma. Ehkäpä tuttu jostakin kotistereoiden johtonippujen selvittämisestä myöskin tuolla. Noin ja sitten vielä tonne ja se olisi niinku tossa. Näin sitten tosta tuolta tämmönen patentti pois. Ja laitan sen tähän tonne kiinni. Täältä. Noin. Näin. Ja sitten vielä toi yksi täältä. Noin ja näin. Sitten testaamaan. Nooni. Sitten tästä pääkytkin tuolta. Ohjaussulake. Okei. Vasemmalle. Oikealle.
Ja pistän vielä kerran vasemmalle. Ja ei mene päälle oikealle päin, niin kuin ei pitänyt. Tosta. Toi ja näin. Okei, toimii tämä. Sitten tuossa hätäsessipuoli. Eli pistän tuosta sen näin vasemmalle. Tulee joku tilanne, joku hätäseissi. Kontaktori tossa ei enää vedä, mutta hätäseis valosyttys tossa on näin. Ja nyt kun se on päällä, niin ei lähde tossa mikään. Eli jos nyt lähtisi tästä koneen päälle, niin olisi joku tosi paha kytkentävirhe jollakin tavalla. Okei, sitten tästä. Joku vika tai ongelma tässä on niin selvinnyt, mikä oli. Noin. Tossa, nyt on taas tossa mahis laittaa päälle. Okei. Sitten tosta vikari ylös. Moottorin totsi ylös. Noin. Ja vasemmalle. Tossa lähti pyörimään. Näin. Tuo pyörii. Sitten tulee joku hätä, joku tilanne. Okei, moottori pysähtyy. Niin kuin pitää tossa ja ei lähde päälle mitenkään näin. Kunnes sitten tosta. Noin. Sitten vaikka oikealle päin. Tossa. Käy näin. Ei lähde tosta sitten vielä minnekään. Noin. Otan tästä vielä sitten koko hommasta sähköt pois. Näin. Tuolta. Ja mulla on tässä tämmönen kyltti. Hätäseis. Ja mä painan sen tohon. Kyllä mä sen siihen laitan. Niin mä pistän sen tosta ja ehkä vähän tosta ylöspäin. Pistän mä sen tohon. Noin. Sitten tosta toinen ruuvi. Ja noin. Kyllä mä sanon. Noin. Kokeillaan nyt kerran vielä. Tosta sähkö päälle. Hätäseissi pois. Kone pyörii. Olis näin. Ei lähde päälle. Tosta näin. Kyllä. Et semmonen homma tänään.